tehtiin tämmönen 12 päivä syysvaellus Sarrekkiin ja ajateltiin, että voisi olla hyödyllistä kertoa, että mitä kaikkea tavaraa me otettiin mukaan tänne. Niin käydään niitä tässä pikkuhiljaa läpi. Ai minne Sarrekkiin, että mä saatatte ihmetellä? No, se saattaa selvitä ihan pian. Siinä on nyt niinku 12 päivän ruuat, vaellusruuat 2. Joo, 12 päivän ruuat on, niin on tehty useita 6 päivän vaelluksia, niin tavallaan yritetty sit vaan tuplata se määrä, mitä sinne on otettu. Ruuat painaa yhteensä, en itse tiedä, nämä on joku varmaan 19 kiloa. Nyt ei ole enää tarkkaa painoa tiedossa, mutta joku semmonen. Täällä on niinku kaikki pääruuat, lounaat ja illalliset 2. Et siinä on kaikki pääasiassa niinku itse kuivaamia juttuja, pari silleen tällaista. Mutta muuten siellä on kaikki on sitten itse kuivattu. Ja 2 ateriaa päivä, 400 grammaa per ateria, yhteispaino oli 9 kuivapaino on suunnilleen aika tasan 397 grammaa kaikissa. Joissakin oli jo vähän enemmän, mutta en tiedä miksi. Niissä on sitten vain enemmän ruokaa. Sitten täältä löytyy välipalat, niitä laskin, että 2 kiloa tulee mukaan. Täällä on mun tekemiä eväspatukoita, mun kuivaamia hedelmiä, tämmösiä mun tekemiä välipalapalleroita, semmosia vähän piparimausteisia retkiruokakirjasta ja sitten kaupan välipalapatukoita. No, ollaan poistettu noin kuoret paitsi tosta parista eloveenasta, mitkä on ehkä semmosia, että hajoaa herkemmin. Sitten on herkut. Niitä tulikin nyt vähemmän kuin oli laskettu. Oli laskettu, annettu limitti tai semmonen, että 3 kiloa, mutta niitä on nyt vaan 2,5 kiloa. Oha. Joo. Se on ehkä kun 2 kiloa menee viikon vaelluksella. Niin, se voi olla vähän tiukka kyllä. Katsotaan miten tässä käy. Sitten nämä kaikki aamiaisleivät tehtiin nyt valmiiksi pussiin. Ne säilyy aika hyvin silleen, kun on tosi viileä. Ja sitten ei tule ainakaan yhtään ylimääräistä juustoa tai margariinia mukaan, että on optimoitu. Ei tarvitse juustohöylää eikä voileistä. Niin, säästää painoa. Ja aikaa. No sitä ei tarvitse niin paljon säästää. No kahvikin on mitattu sitten niinku silleen lusikalliselta, ettei tulisi ylimääräistä kahvia. Tää on kyllä kaikista kevyin asia siltikin. Ja samoin tää kauramautojauhe on mitattu tarkasti. Sitten mä oon tehnyt erilaisia puuroja, että niissä olisi mahdollisimman paljon, kun tämmöiset valmis pikapuurot, niitä tuntuu, että tarvii tosi paljon, että niistä tulee täyteen näin niin kuin varalta. Mutta sitten mä oon tehnyt itse tällaisia sekoituksia, missä on sit siemeniä ja kuivattuja marjoja ja hedelmiä ja joka päivälle on nyt vähän erilainen puurosekoitus. Tää oli aika hauskaa. Yeah. Ja sitten niihinkin mä laitoin sitä maitojauhetta vielä joukkoon, että tulee vielä tai löyttävämpiä. Sitten täällä on vähän hunajaa päälle ja 600 grammaa Biscoff-keksitahnaa. Se on painava, mutta siitä tulee hyvää energiaa. No joo, siinä on ja sekin on hurkista otettu tietenkin tänne muovipussiin. Ja sitten on tämmöisiä puuron päällisiä, koska puuro on aina kivempi syödä silleen, että se on koristeltu. Et siinä on semmosia hyviä sottamia päällä. Saakohan ne kaikki edes kerralla? Niinku vaan, voin rinkkaa. Saaks ne rinkkaa? Joo, eli Sarrekki ollaan menossa ja ollaan levitelty tähän tavarat ihan pakkaamista varten esille helpottamaan, että varmistetaan, että kaikki tulee mukaan. Niin ajateltiin, että olisi ihan mielenkiintoista teille nähdä, mitkä lähtee mukaan. Ja tosiaan voitte heittää tähän alkuun vähän veikkausta siitä, että kuinka paljon nämä tulee painaa. Yritettiin siis keventää, mutta onnistui jollain tavallaan. Mutta tässä on vaan vaatteet, mitkä lähtee mulle päälle. Eli tuulitakki ja tämmöiset kevyet vaellushousut ja aluskerrasto ja kevyt tämmönen
paita, sitten tuplasukat ja lippis ja buffi. Se on tavallaan mitkä ei mene rinkkaan ja sitten nämä loput menee sinne rinkkaan ja tekee tietenkin rinkan huomattavasti painavammaksi. Aloitetaan tästä. Täällä on meidän nukkumissetti, eli täällä on Hillebergin Anjan 3 GT ja sitten on nämä kiilat ja kaaret tässä. Sitten on tietenkin ilmatäytteiset makuualustat, tyynyt. Sitten on 3 vuoden makuupussit ja sitten sellaiset termolaitin sisäpussit, jotka tuo lämpöä. Ja sitten otettiin yksi tällainen solumuovinen myös tavallaan istuinalustaksi, kun todennäköisesti sieltä tulee olemaan aika märkää niin istuinalustaksi. Ja sitten sen voi käyttää, että jos niinku hajoaa toi ilmatäytteinen makuualusta silleen, että on meillä tietenkin korjaussetit, mutta tavallaan, että jos se hajoaa niin pahasti, niin sitten tuolla voi varaa nukkua tarvittaessa ja sitten toi voi tuoda lisää lämpöä muutenkin siellä makuualusta alla, ainakin toiselle. Sitten on vaatetuspuoli, niin on kuorihousut, kuoritakki, sitten ostin tällaiset kuorirukkaset, koska ollaan varauduttu, että Sarrekissa sataa koko ajan ehkä. Jes, eli me vähän varustauduttiin, että täällä vähän satais vettä, niin tuolta löytyy sealskinit kengistä. Sealskinin vedenpitävät sukat. Mennään tosiaan noilla vaelluskengillä, niin ne tulee kastua läpimäräksi, niin kokeillaan, että jos noista olisi mitään hyötyä. Ne oli eilen hyvät, mutta illalle sitten kyllä meni kosteeksi ja nyt ne on märät myös sisältä. En nyt ihan ole vakuuttunut niiden toiminnasta. Sitten on kuorihousut. Sitten tietenkin kuoritakki, mikä on aina mukaan. Sitten hommattiin tällaiset kuorirukkaset, että ei sit näpit palelle heti tai me hanskat märäksi, jos on oikein kylmä ja sataa. Ja sitten varmuuden vuoksi vielä laitettiin tämmönen sadeviitta, että jos tuntuu, että noin meidän kuoritakit vaan alkaa vetää vettä läpi, niin on sitten tämmönen toinen kerros, joka on vähän enemmän irrallaan, niin ohjaa paremmin sitä vettä ehkä pois siitä kehosta, niin eiköhän näillä pysytä kuivana. Sitten on yhdet lämpimät hanskat ja vara-aluskerrasto, yhdet vaihtolämpimät sukat ja alussukat. Ja sitten on 2 buffia, 1 kevyt pipo, tällaiset lämpöshortsit, Saaralla on taas täyspitkät, mutta mulle riittää yleensä tällaiset shortsit pien lisälämmöksi. Ja sitten on villapaita, sitten tällainen kevyt tekninen, tavallaan kevyt untsikka. Ja sitten on muutamat vaihtobokserit ja sitten on kuivapussi, mihin nämä pakataan ja likavaatepussi. Sitten tämmönen kevyt pieni päiväreppu. Mä ajateltiin pari vuorta sieltä huiputtaa, niin saa sinne tavaraa. Ja sitten on leirikengät ja joen ylityksen kengät, eli crocsit. Ja sitten tässä on näin jo mun. Mä ajattelin ottaa, kun Saaralla on suunnilleen samat setit vaatteita. Mutta silloin sitten vielä, kun sen jalat kylmättyy tosi herkästi, niin on neopreenisukat joen ylityksiä. Ja sitten on... Miten sä Saara vedit jalkaa? No mä laitoin nää untuvateppäset. Vähän paleli varpaita ja ne oli mukana, niin totta kai. Kyllä. Kannattaa nyt hyödyntää. lämpenee. Tää on hyvä, että nää on ollut mulla siellä -16 ja kylmemmässä päällä. Ja nyt täällä joku +3. Niin. Miten mä pärjään talvella, jos mä nyt jo tarviin nää? Yeah. No onko lämmin? Kyllä ne lämpenee, ei ne ihan vielä. Okay. Ja voi pitää myös makuupussissa, jos tulee kylmä. Ja sitten oli vielä tämmönen superkevyt, yksi superkevyt pyyhe meille molemmille, millä saa sitten kuivattua jalkaa ja muuta. Se ei paina kuin 60 grammaa, niin hommattiin sellainen. Joo, mutta siinä oli kaikki vaatteet, mitä lähtee mulle mukaan, ja vaatteiden kokonaispaino, mikä tulee reppuun, niin oli mulla joku 3,3 kiloa. Ja sitten noin makuualustat oli kaikkineen joku 1,6 kiloa ja sitten makuupussit oli 2,5 kiloa yhteensä. Ja toi teltta nyt oli kans 2,6 kiloa. Et sen verran nää painaa. Sitten lähtee mukaan tämä Whisperlight monipolttoainekeitin. Ja päädyttiin sitten kaasuun, koska se nyt vielä toimii noissa lämpötiloissa. Eli oletetaan, että päivällä on semmoista jotain +3 +8 astetta ja yöllä siitä +2 -5. Tarvittaessa selvitään melkein -10, tai siis selvitään niin -10 helposti, kun laittaa vaan vaatetta päälle.
Mut joo, eli kaasun pitäisi vielä toimia ihan hyvin. 5 patruunaa kaasua. Sitten hommattiin tämmönen kevyt titaaninen kattila. Niin otetaan 1 sellainen mukaan. Ja sitten on tuulisuoja ja sitten on varalle vielä tämmönen pieni minikeiti, joka ei paina juuri mitään. Ja sitten aterimet, ainoastaan 1 lautanen. Mä syön sitten tästä aina kattilasta. Ja sitten on molemmille 1 lusikat ja sitten on meillä on erilaisia biskoffeja ja muita, niin siihen on vielä 1 tämmönen mini-lusikka, mikä nyt sinänsä on ylimääräinen. Ja sitten Saaralla on tämmönen ylimääräinen yksittäinen kuvausalusta, minkä hän tarvii väkisin sinne mukaan. Ja sitten Lettermanin monityökalu toimii meidän ainoana veitsenä ja puukkona. Sitten on tulitikkuja, minigrippiä pakattuna ja sitten tiskiharjaa ja kuksat tietenkin. Sitten me otetaan myös nämä ruokatermokset, koska sitten ajateltiin, että ne lounaat on kiva tehdä valmiiksi, säästää myös tuossa kaasussa. Eli tarvittaessa me pystytään, vaikka meiltä kaasupatruuna hajoisi, me pystytään valmistaa pienelläkin kaasumäärällä sitten ruokia, kun laitetaan ne termoksia vaan lämpenee. Oletetaan vaikka, että siellä olisi satais kaatamalla, niin sitten se ollaan tehty aamulla vaan lounas valmiiksi. Voidaan syödä siinä vaikka kaatosateessa lounas, sitten ei tarvitse sitten säätää sitten sen keittimen kanssa, jos on tosi huonoa saada. Ja lisäksi sitten illalla sitten tänne voi laittaa asioita lämpenemään, koska meillä on tosiaan 1 kattila vaan, niin sitten voi semmoisenkin ruoan, mihin tarvitaan monta vaihetta, niin laittaa aina yhden kerrallaan tänne termariin, niin pysyy lämpimänä kaikki. Sitten on täällä vessapaperia, talouspaperia, ensiapulaukku, missä on vähän kipulääkettä, rakkolastaria. Mä huomasin, että ainoa juttu, mikä tyyli puuttuu on, tai mitä on liian vähän, on kipulääkkeet. Sillä on niitä jonkun verran, mutta saisi olla vähän enemmän. Sillä vähän ironista, että 2 lääkäriä lähtee vaeltaan ja lääkkeet on ainoa, mitä tulee mukaan liian vähän. Kaikkea tommoista tarpeellista ja muuta. Ja sitten on vähän puhdistusliinoja, kintlet, jalusta, vaihto-objektiivi, on noita harmaasuotimia, otsalamput. Sitten saatiin kavereet lainaa tämmönen InReach Mini, että on sitten joku tapa sitten ottaa sieltä yhteyttä, jos jotain käy. Ihan järkevä hommaus. Emme ole aikaisemmin, meillä on ollut vaan noin kepsikellot, mutta emme ole silleen mitään yhteyttä tarvittaessa saatu, niin tää on silleen ihan luo lisää turvaa. Tää voi lähettää viestejä ja sitten se tietenkin tommonen jonkunnäköinen hätäfunktio, että jos oikeasti hätä tulee, niin pystyy painamaan SOS-nappulaa ja sitten se tieto menee pelastusyksikölle, mutta sitten täällä on myös sellainen, pitäisi olla järkevä asia kuin säätiedotuksen tilaaminen. Pitää odottaa GPS-signaalia. No niin, tässä on tämmönen oma sijainti. Päivitä ennusti valitsemalla OK. En ole koskaan testannut, mutta katsotaan tuleeko tästä mitään. Painetaan OK. Päivitä. No. Perus. Nyt se alkaa tekee jotain. Koska me kuvaillaan aika paljon, niin 2 tällaista isoa powerbankia ja tietenkin kartat ja kompassi. Niin käytännössä tässä on kaikki tavara, mikä lähtee, ja sitten ton lisäksi tulee ne ruuat ja rinkka, mihin nämä kaikki sitten yritetään saada pakattua. Vaikka tää meidän rinkat painaa silleen paperilla suht paljon, eli mulla on nyt 26,5, mutta sitten kun on joku litra vesi, niin 27,5 ja Saaralla joku 22 kiloa, niin siis nää tuntuu ihan yhtä kevyiltä, mitä me aikaisemminkin reissuilla. Niin ihan käsittämätöntä, että me ollaan tuplasti pidempään ja ei tunnu yhtään sen painavaa, mutta me ei olla vaan koskaan punnittu, että paljon meidän rinkka painaa ja nyt vähän tehtiin strategisia valintoja, että sieltä jäi tavaraa ja droneja ja muuta pois. Kyllä nämä varmaan silleen ehkä 4-5 kiloa yhteispainoa enemmän 2 rinkalta. No niin, nyt reissu lähenee loppua, niin ajateltiin käydä vähän läpi näitä meidän varusteita, että mitkä oli hyvät, huonot puolet ja miten jutut riitti ja näin. Aloitetaan ruuista, eli kerros vähän ruuista. Meillä oli yhteensä 18,8 kiloa ruokaa 18 päiväksi. No nyt tää reissu kestääkin vain 11 päivää ja kaikki ruuat
silti menee paitsi ne pari pääruokaa, mitkä oli viimeiselle päivälle. Eli kaikki herkut ja välipalat ja muut kyllä on mennyt, että silleen niitä olisi voinut olla vähän enemmänkin, mutta näillä on pärjätty. Jäljellä ei ole juuri paljon mitään enää. Eli aamuksi palaksi syötiin iso puuro ja sitten yleensä pari leipää tai mä söin ne leivät ja Niitä yksi oli jäljellä. 2 leipää per päivä, mutta niitä on mennyt enemmän kuin oli kiintiö. Ja niitä olisi voinut kyllä mennä vielä enemmänkin. Niitä olisi voinut olla pari. Kun siinä kun reissu niin kun etenee ja päivät on ollut rankempia kuin ajattelin, niin sitten yhtäkkiä ne pääruuat, mitkä yleensä on ihan hyvin riittänyt, niin tuntuu, että kaikista alkoi jäädä vähän nälkä näistä. Niin kuin, mitä pidemmällä reissu meni, niin leipää olisi voinut olla enemmän. Jos mennään seuraavaksi ruoanlaittovarusteisiin, meillä oli titaanikattila, meillä oli vain siis yksi kattila mukana, tämmönen 1,6 litrainen kattila. Mitä sä siitä sanot? No se alkuun vaati vähän sitä, se helposti käräyttää pohjaan, jos ei ole tarpeeksi nestettä. Et vaikka se olisi nestettä, niin se oli se miinus, että se käräyttää kyllä helpommin pohjaan ruuan, joten pitää kyllä varovasti sitten olla ja sekoitella. Pari kertaa kärähti vähän. Mutta saatiin kyllä niin kuin kaikki ateriat tehtyä hyvin siinä. Siinä kestää vähän, titaani johtaa huonommin lämpöä kuin noin muut käytettävät materiaalit, mutta sitten ei sitä oikeastaan ihan hirveästi huomannut. Ja sitten kerran kun se lämpenee, niin sitten se myös toimii toiseen suuntaan. Eli se on myös positiivinen juttu, että se johtaa huonommin lämpöä, koska se lämpö jää sinne kattilan sisälle, jolloin se ruoka pysyy pidempään lämpimänä ja sitä ruokaa voi niin kuin hauduttaa siellä ilman, että käyttää kaasua, mikä oli hyvin iso plussa. Eli sitten pystyi niin kuin jättää pastat ja riist ja muut niin, että ne ei ole ihan vielä kypsiä, ne laittaa vaan kaasun kiinni ja sitten kannen päälle ja se lämpö pysyy niin kuin todella hyvin siellä sisällä ja se kypsyy se ruoka siellä. Joo. Eli sitä kautta sitten taas säästettiin tosi paljon kaasua, että oltiin varattu 5 kaasupulloa mukaan, mutta nyt on niin kuin tosiaan 10. päivä ja enää vuorokausi tässä on jäljellä ja ei ole mennyt vielä 3 kaasua. Niin, meillä on tosi paljon ylimääräistä kaasua, mutta siihen kaasun kulutukseen vaikutti varmaan myös se, että meillä oli ruokatermokset, mihin tehtiin aina lounas valmiiksi aamulla. Mites ruokatermoksia kommentoisit tällä syysvaelluksella? No kyllä ne on hyvät, koska niistä tulee vähän ekstra painoa, mutta tosiaan sitten taas säästää kaasussa ja sitten se tuo kuitenkin mukavuutta. Et varsinkin kun on näitä sateisia kelejä, niin sitten se on paljon lyhyempi se lounastauko ja sitten saa sen syötyä sen lämpimän ruuan sieltä ilman, että tarvii alkaa sateessa laittaa ruokaa. Ja sitten jos on pitkiä päiviä ja muuta ja haluaa tehdä kunnon vaellusmatkaa, niin se nopeuttaa just sitä lounasta. Et sitten se on ollut kyllä kätevä. Meillä on tää 3 vuoden ajan teltta, tää Hilleberg Onion 3 GT tunneliteltta. Tää on muuten hyvä, mutta kyllä tää vähän kondenssia kerää herkästi, varsinkin jos sataa ja ei kunnolla tuule, kun täällä toi tuuletus on vaan silleen, että noi liepeet on tolleen kohotettuna, niin ei ole kyllä paras mahdollinen, mutta tosi hyvä teltta siitä huolimatta. On tässä ehkä 4/5 tähteä tälle teltalle. Absidia on mukava. Absidia on ihan must tällaisessa niinku syksyvaelluksessa. Sitten nää sealskinit piti sen 1 vuorokauden melkein jalat kuivana. Sitten kun ne meni ihan litimäräksi, niin ei ole sen jälkeen kuivunut. Ehkä 1,5/5 tähteä. Ei hyötyy. Sitten Saaralla oli neopreenesukat joen ylityksiä, niin mitä sä niistä sanot? No nää oli kyllä taas niinku 5/5. 5/5. Nää lähtee kyllä mukaan jatkossa. Jalat ei jäädy veden ylityksessä ollenkaan, että vesistöjen ylitys on oikeastaan aika hauskaa. Se on vaan jännä tunne, kun ei astuu kylmään puroon, mutta ei tunne, että se on kylmää. Ja nää itse asiassa kuivuukin. Toisin kuin sealskinit, niin nää ei kyllä, kun ne kastuu, niin ne ei kyllä kuivu ennen kuin pääsee niin oikeastaan kyllä lämpimään. Sitten Garmin InReach oli meillä uutena. Se oli kans tosi näppärä. Siitä ollaan katsottu joka päivä säätiedotusta ja aika hyvin on pitänyt paikkaansa ja laitettu kavereille viestejä. Ja sitten ollaan merkattu näitä meidän leiripaikkoja siihen, niin voidaan jälkikäteen katsoa. Se on ollut tosi näppärä ja hyvä. Sitten kaikki vaatteet. No, kaikki vaatteet on tullut kyllä käyttöön, että ei ole yhtään ylimääräistä vaatetta ollut mukana. Et se on ollut sillä aika hyvin optimoitu, että ei ollut kylmä, ei ole ollut kuuma. Kaikki on ollut käytössä. Ja olisi voinut pärjännyt kyllä vielä vähän kylmemmässäkin. Että kuorivaatteet ihan ehdoton. Että kyllä ne, vaikka tässä 3-4 päivää satanut, niin
kyllä ne pitää sen suurimman kosteuden kuitenkin pois, että ilman kuorihousuja, kuoritakkeja ei mitään asiaa tai jotain muuta vastaavaa. Noita sadeponchoja me ei ihan hirveästi ole käytetty, että niistä mä en osaa sanoa mitään. Kyllä ne tauoilla pidettiin päällä, kyllä ne sille jonkun verran lämmitti ja pitää vielä sitä sadetta pois. Olisi ehkä voinut käyttää. Niin, olisi pitänyt koska ehkä kyllä käyttää. ne vaatteiden alkoi kostua ne alla olevat vaatteet, Niin. kun niin pitkään sataa. Niin, Jep, kyllä. niin. Mutta sitten kuorirukkaset, mitä sä niistä sanot, oliko ne hyvät? No ne oli ihan jees, että ne piti niinku tuulta ja kuitenkin lämpökerros ja pitää sen niinku kosteuden pois, sinänsä se niinku toimii, mutta sitten ne on vähän semmoiset valtavat, niin sitten niille ei oikein voi tehdä mitään. Joka tapauksessa pitää aina ottaa ne pois, jos haluaa tehdä jotain hieno tarkkuutta vaativaa työtä, niin sitten ne kuitenkin siinä vaiheessa laitat sen märän käden tai hanskan takas sinne, niin nyt nämä on kyllä kosteet. Mutta kyllä ne aika hyvin lämmitti, sit vaikka olisi märkä hanska siellä sisällä, niin vie sen tuulen ja lisämärkyyden pois, niin ne oli silleen kyllä hyvät. Jes. Siis mitä ihmettä? Siis mitä ihmettä? Siis